Tervetuloa Kiinatukkuun. Kiinatukku on Taobao ja Tmall ostoagentti. Toimimme täältä Hongkongista ja Shenzhenistä käsin ja autamme suomalaisia kuluttajia ja yrityksiä tilaamaan turvallisesti Kiinasta. Esittelen lyhyesti, miten tilaaminen toimii. Voit selata Kiinatukkua ja Taobaota muutamilla eri tavoilla. Voit selata tuotteita suoraan täältä Kiinatukun nettisivuilta. Löydät kategoriat tästä vasemmalta. Voit kokeilla myös hakutoimintoa. Ajatellaan, että etsimme valaisia. Syötetään hakukenttään englanninkielinen hakusana, vaikkapa pöytälamppu, table lamp. Lisätietoja saamme klikkaamalla kuvakkeita. Toinen vaihtoehto on mennä suoraan osoitteeseen www.taobao.com. Täällä Google Chrome selainohjelmaa käyttämällä saamme esiin käännösehdotuksen. Käännämme perinteisestä Kiinasta suomeksi. Niinpä suurin osa kiinankielisestä tekstistä muuttuu suomenkieliseksi. Kolmas vaihtoehto on käyttää Google Translate-ohjelmaa. Se löytyy osoitteesta translate.google.com. Voimme syöttää tähän suomenkielisen hakusanan, esimerkiksi pöytälamppu. Saamme tässä oikealla käännöksen kiinaksi. Voimme kopioida kiinankieliset merkit ja viedä ne Taobaon hakukenttään. Taobaon valikoima on aina ajan tasalla ja niinpä se löytää usein vähän enemmän tuotteita kuin Kiinatukun haku. Löysimme kattavasti pöytälamppuja. Valitsemme täältä mieleisen. Yksityiskohdat on ok, joten päätämme tilata tämän vaikkapa mallikappaleeksi. Kopioimme linkin. Viemme sen takaisin Kiinatukkuun ja syötämme sen tähän samaan hakukenttään. Kiinatukussa avautuu uudelleen tuotteen tiedot. Lisäämme tuotteen täällä ostoskoriin. Viimeistelemme tilauksen kassalla. Ennen toimitusta Kiinatukun henkilökunta tarkastaa tuotteiden laadun silmämääräisesti ja lähettää siitä valokuvat vielä asiakkaalle hyväksyttäväksi. Kun kaikki on ok, lähtee tuotteet kohti Suomea. Näin helppoa se on. Lisätietoja antaa myyntimme. myynti@kiinatukku.fi. Kiitos mielenkiinnosta.